Kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun tallimaideita. Mä oon tosiaankin Aada ja mä ajattelin kuvata tällaisen tallimaidein kun meen tunnille. Mut lähdetään kattoo tuntilistaa ja kelle meen. Oi jes, mä meen tänään S:llä. Sitä mä toivoinkin. Riimaa lähdetään katsomaan S:ää. Sää! Hei poika! Mennäänkö tänään tunnille? Mä laitoin nyt S:lle riimun ja nyt lähdetään viemään sitä hoitopaikalle. Tietenkin ovi kiinni. Me tultiin äsken tähän hoitopaikalle ja nyt me ollaan harjaamaan S:ää. Nyt mä oon harjannut S:ää ja nyt mä laitan sille varusteet päälle. No niin, sitten suoristaan. Noin. Satula hyvä. Noin. Moikka ja tervetuloa tunnille. Tänään mä ajattelin, että voitaisiin mennä tällaisia vähän niin kuin leveämpiä puomeja ja sitten voitaisiin tulla vielä vähän sellaista niin kuin puomikasaa. Okei. Nyt voit tulla vielä ihan alkukäynnit. Juu. Tässä me tosiaankin mennään alkukäyntejä ja mä ajattelin nopeuttaa tän, niin tästä videosta ei tuu niin pitkä. Sitten voit alkaa tulla ravia uralla. Sitten voitaisiin alkaa nostaa laukkaa ja tullaan ihan uralla laukkaa. Aina piti sanoa se, että sä oot tosiaan nyt yksin tunnilla, kun Alina ei päässyt, kun hän on perheensä kanssa reissussa. Nostaks mä nyt laukan? Joo, nosta vaan. Sitten voitaisiin alkaa tulla näitä puomeja käynnissä. Okei, nyt ei ihan askelet sopinut, mä voin vähän siirtää. Mä otin nyt tosta vielä yhden puomin pois, kun tuossa vikalla puomilla sillä näytti menevän niin huonosti, niin otin nyt sen pois, niin kokeilen noilla 2 puomilla. Okei, nyt meni jo paremmin. Okei, nyt ravissa noi puomit. Tuu vielä kerran. Hyvä. Sitten tuu vielä laukas, niin sit mä voisin laittaa sellaisen puomikasan. Hyvin. Tässä on ihan tällainen pikkueste, niin tuu se. Tuu vielä uudestaan. Hyvin. Okei, nyt on tossa tällainen toinenkin puomikasa, niin tuu sekin. Sitten voit tulla loppukäynnit ja ravit. Sitten tuu vaan loppukäynnit. Mä ajattelen, että nyt me lopetetaan tänne maidein, kun ei tässä ole enää mitään muuta kuin hoitaminen ja loppukäynnit. Joten moikka ja kiitos kun katsoit!